oikein hyvä aamupala. Mutta jo viieltä tuli jo herättää, että kun Morgan vaikka olen vastaamassa seiskalta, kun en kyllä mä siivua näitä hyttejä silleen aikaisemmin. Kyllä mä voin sanoa, että odotan seuraavasti tätä päivää, kun seuraavan kerran saa hyvin nukuttua. Hyvät yöunet, siis niinku yli 5 tuntia sitten. Ei oo... En muista, milloin on viimeksi nukkunut yli 5 tuntia. Ja ei tämä hauskaa. Sen vaan kertoo. No, ehkä huomenna. Ei jumalauta. Eihän se mitään tullut myöhässä herättää. Sehän tuli ajoissa herättää. Suomessa on kello tunnin etuaikaa, joten... Tää ollaan satamassa jo tällä lailla. Ei herranen aika. Nyt sitten täällä ollaan. Mitenhän sitä nyt? Seuraavana meikä tekee semmosen tempun, että käy hakee liittymä RL:ltä. Soitan meikille vanhalle hyvälle kaverille ja kysyy, että miten meni. Enääpä kerro, miten internationaalinen jätkä tässä on nyt tällä hetkellä kyseessä. Mulla on australialainen reppu selässä. Mulla on indonesiset hommatut konversit jalassa. Mulla on kiinalainen kamera. Poltan thaimaalaista röökiä. Mitähän muuta? Bangladesista mä oon valmistettu paita. Joo. Hei, tämähän on ihan turkulaisen näköinen rakennus tässä. Turun näköinen. Aivan uskomattoman onnellinen fiilis tällä hetkellä. Täällä on siis hyytävän kylmä. Keskusta on 4 kilsaa kävelymatkaa. Ja täällä on aivan loistava dallata. Siis huppu. Suomi! Suomi! Minä olen tullut takaisin! Suomi! Wuuu! Juna. Turku, minä rakastan teitä. Ai että, sieltä löytyy vanhaa kunnon rantakertu. Fuskottia. Ja siellä on Turkua parhaimmillaan. Mikä tää nyt on? Aurajoki. Herran Jumala. Herran Jumala sentään, miten kaunista. Aivan uskomaton juttu, siis huhhuh. Kyllä äiti saa hepulin, kun se kuulee tästä. Että täällä Turussa poika vaan metää. Turussa, herra jestas sentään. K-supermarket, mitä ne on tehnyt tuolle logolle, hä? Ei hyvänen aika, täällä on muuttunut kaikki. Kaikki on ihan uusiksi veitty. Ja kerran on Turussa käynyt aikaisemmin. Siellä jengi venaa, että toi lautta tulee. Ja vie ne tuolta. Tuonne. Suomalaisia ankkoja. Ankkoja. Eikä. No kyllä niitä täytyy olla varmasti. Joo, kyllä ne on. Kato, löysin tämmösen kauppatorin. Tietääkö turkulaiset, että teillä on tämmönen täällä? No nyt tiedätte. Eikä siinä. Käykähän täällä ihmiset. Täällä on paljon kauppoja ja tori löytyy tuommoinen. Tuoreita marjoja. Ihanaa. Ei vasta. Mä koitin meikälle yhdelle tosi hyvälle ystävälle soittaa, justi se täällä Turussa opiskelee kauppiksessa ja... Ei vasta. Tänään on meikän puolivuotis syntymäpäivä. Onnitelkaa. 23,5 vuotta. Kyllä se on aika hieno ikä, joo. Tässä iässä olisi ihan mukava silleen pysyä. Silleen ihan vaan... Pikkuhiljaa vetkutellaan eteenpäin, mutta kyllä ne vuodet tulee aika äkkiä, eihän sille maha mitään. Meikä on täällä kodittomana nyt. Ei oo rahaa, eikä naisia, eikä kavereita. Ei, mutta kivahan täällä on, siis ei mua haittaa ollenkaan. Kato, mä tulin tänne, joo, täällä aika kauppatorilla mummojen kanssa pyörin.
Niin. Mitäs ukko? Minkälainen suunnitelma sulla on tänne? Jos yhden yön voisi olla, niin se olisi ihan kiva muu. Sitten huomenna menisin Helsinkiin. Huippu. Ei helvetti. No en mä sitten tota. Varo. Joo. Kyllä se on niin vaan, että mä enkä lähden tuonne kauppakeskuksen palloilemaan. No, kaverilla oli luennolle meno ja se on poika sanonut elämän kuntoon selkeästi toisin kuin minä. Kyllähän sitä mekko on aika onnellinen sen puolesta. Se on kiva, että sillä menee kivasti. Jaa. Mihinhän sitä menisi? Kultataloon. No mutta oikein hyvää huomenta teille arvoisat katsojat. Minä tulin tänne kaverin luokse eilen ja täällähän oli oikein meillä mukava ilta. Katseltiin Doc Venturesia, otettiin muutamat kaljat ja ylipäätänsä keskusteltiin vähän, miten kelläkin menee. Ja oikein hyvinhän täällä ihmisillä näyttää menevän, eikä sinä sen kummempaa. Mulla lähtee linja-auto 12 aikaa tuonne Helsinkiin ja siellä sitten on taas tota uusi laama kavereita, jota pitää käydä moikkaamassa. Pitää, saa käydä moikkaamassa. Joten aika kivat fiilikset taas kerran tuota täällä Suomen maalla. Käytiin eilen vielä saunassa, suomalaisessa saunassa ihan tuota ottamassa vähän löylyä ja kaljaa, että eikä siinä senkään puolelle, että kyllä oli hyvä fiilis. Käytiin 3 otteeseen oikein miesten kanssa. Joo. Pakkailen, ei tässä nyt mitään pakkaamista oikeastaan, laitan vaan vaatteet takas reppuun ja sitten parin tunnin päästä lähtö, niin eikä siinä muuta kuin tuota jatketaan tuolla Helsingin puolella. Nyt se Turku nähti. Ei kyllä nähty, oli tämmönen aika pikainen visiitti, mutta oli kyllä mukava käydä kaveria moikkaa. Seuraavaksi kohti linja-autoja Helsinkiä. Sillä me käy venaa yksi tyyppi, joka on lähdössä maailman ympärys matkalle. Käymään kaljalla sen kanssa ja sitten siitä kavereita taas moikkaamaan. Jännittävää! Täällä se poika vaan kävelee. Minä poika se vaan kävelee. La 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 lieru. Joko lauta, nyt sillä ollaan Helsingissä vihdoin ja viimein. Tämä on kyllä hieno kaupunki, pakko sanoa, että tästä meikä tykkää tästä Helsingistä. Tää on meikän koti. Tuleeko tanssii joku poika? Vai tyttökö tuo? Tai sulle poika. Nyt lähdetään suoraan tästä kaljalle. Aivan mahtavaa. Vittu siisti tyyppi. Vittu ritaria vaan. Ei vittu. Se on toinen maailmanmatka. Tässä just sä puhun yhdelle toiselle ritariseuraajalle. Muista subscribea. Jos sä subscribeat jo, niin muista kerro kaverillekin, että subscribea. Jep jep. Tää kaveri lähtee maailmanympärysreissulle. Vähän niinku. Mä kerron terkkuja. Mutta aika pitkälle reissulle. Yhtä pitkälle reissulle kuin meikä just. Ja muistakaa seuraa Underhouse Official. Fuck yeah. No niin, esitelläpä vähän Helsinkiä. Tässä näette edessä Molly Malonesin. Jos jollakin on menovimmaa päällä, niin tonne Molliin vaan tuota sisälle. Se on aivan loistava international baari. Tuommoinen tosi kiva. Siellä on aina ollut hauskaa ja sinne me ollaan aina menty, jos keskusta ollaan menty. Tässä on nyt tää silta, joka erottaa tän meikän alueen ja ton keskustan alueen. Tää on erittäin hienoa. Mä voin sanoa, että meikä sydän tällä hetkellä pakahtuu. Tää on sitä mestaa, mitä meikä tietää niinku silleen niinku. Täällä kaikki paikat, mitä täällä on, niin meikä on seikkaillut täällä näillä paikoilla todella paljon. Tää on erittäin... Ja sitten ollaankin Hakaniemessä. Tällästä on tämä poika skeitannut sen verran paljon, että on jokainen nurkka aivan varmasti tullut tutuksi. Tänne ollaan kauppahallia rakentamassa. Tosi hurja juttu. Fitsit, tää on huikeeta. Mä voin sanoa, että mulla on semmonen fiilis, että on niinku ihan älyttömän huikeeta olla täällä. Saavuimme Hakaniemen rantaan. Naiset on kauniita ja minua vituttaa. Ei vituta todellakaan. Tämä on semmonen paikka, mistä oikeesti
Mäkälä sykkii muistoja vaan mieleen niin paljon näistä mestoista. Ihan uskomatonta olla täällä niinku takaisin ennäs silleen. Niinku tuntuu, että on oikeesti palannut niinku takaisin jonnekin. Jonnekin kauniiseen paikkaan, mistä mäkä tykkää paljon. Tuo jätkä, jonka kanssa mä kävin just niin Kaljella, Tommi, Andy House jotain, niin käykää ihmeessä seuraamassa sitä jätkää. Se lähtee hyvin pitkälti samanlaiselle reissulle, mitä mä. Ja se on ajatellut alkaa kuvaamaan. Sillä on kuvausvehkeet, GoPro ja mikkisysteemit siinä messissä. Mutta se ei vielä tiedä, että alkaako se lataa niitä YouTubeen. Mutta käykää ihmeessä seuraa jokainen niin kuin teistä, jotka katsoo tämän videon. Koska siis miettikää, miten hyvää inspistoa tommoseen on lähteä. Ja nyt kun meikan matka on päättynyt, niin kyllä jonkun matka täytyy alkaa. Näinhän me ihmiset toimitaan, että toista palaa ja toista lähtee. Ja nyt on mahdollisuus seurata jonkun toisen uskomatonta matkaa. Lähtee Moskovan kautta Nepaliin, jatkaa jonnekin päin ja sitten menee Kaakkois-Aasiaan ja sieltä Australiaan. Ja todella miellyttävä tyyppi. Älkää yhtään miettikää kahdesti, että seuraatteko vai ettekö. Käykö katsoa sen channelin nyt ja subscribekaa sille, niin katsotaan mitä siitä tulee. Ihan loistavaa. Mä lähden Alppipuistoon nyt kavereita moikkaa seuraavaksi. Nää portaat tässä, niin meikö on hypännyt näin skeitillä alas. Joo. Ei oo mitään paskapuhetta nyt, pojat ja tytöt. Tiedättekö mitä kallio meinaa? Kallio meinaa sitä, että täällä on kallioita. Ja kallioilla ryyppää tyyppejä kaljapulot kädessä. Ja meikäs se on niin, se on äärimmäisen vapauden merkki, mitä Suomessa pystyy olla. Sitten on kallion päällä kavereiden kanssa, hyvien ystävien kanssa, juomassa pari bisseä. Ja nauttimassa siitä yhdessäolon hetkestä. Se on äärimmäisen hienoa. Äärimmäisen hienoa. Sitten ollaankin saavuttu tänne Alppipuistoon. Kävin hakee pari sosiaalista olutta. Nenä näyttää tuonne. Alppipuisto onkin tämmönen menninkäisten puisto. Täältä mennään tämmöstä salasta polkua kohti hurjaa Alppipuiston aukiota. Jaa, mikäs tää on? Ollaan jossain kielekkeelle. Ja siellä on portaat. Herran jumala. Arvatkaa, kuka sieltä tulee. Siellä on metsän mönninkäinen. Jope. Joo, Jope oli hakemassa pari kaljaa tuttuun tapaan. Siellä tyypit joogaa. Mikäs tää mesta on? Ketä ne on jo? Anna pahal. Long time no. Ui. Oh, what are you doing here? What's your name? Osaatko puhua suomea? Terve, Henna. Jaa, morjesta. Herra Jumala! Onko kummallista? Tosi outo rahaa, mun on pari vuotta mielessä. Ja mun...